avaisin Tontsan pelilaatikon pariin. Ja tällä kertaa vuorossa on Dead Space, jota en ole paljoa vielä ehtinyt pelata, mutta meinaan silti saada sydärin ja muutamaan kertaan, että saa ainakin säikähtää, kun pimeässä kämpässä pelaa tätä, niin säikky tulee ja säikähtää väkisinkin, varsinkin kun ei ole pelannut tätä peliä ennen. Niin. Tässä on nähdä mihin hemmettiin mun pitää mennä, mutta... Ja montako sydäriä mä tän videon aikana meinaan saada, mutta... Siitä että kyllä kuulette, kun mä alan... Joo, kyllä mä tiedän. Oon mä nyt kakkos pelannut kuitenkin. Mitä tää on myytävänä? Onko tää mitään hienoa? Nää vois olla ihan kovia. Noniin. Nyt pärjätään. Mitä? Joo, kyllä mä tiedän. No niin, se on sitten johonkin ihme masinaa mentävä vissiin sisään. Objective completed. Ja pahoittelu, niin mä syön tässä samalla. Mutta nyt arrivals. Kai mä seivaan. Iisillä ihan sen takia, koska mä en oo pelannut tätä ennen, niin mä en tiedä yhtään, kuinka vaikeaa tää on edes iisillä. Mutta. Mitäs helvettiä? Okei. Tuhaukuksia varmaan tuosta äänestä päätellä ainakin. Voi hemmet. Joo, kyllä mä nyt tiedän, kun mä täytin tätä. Mitäs nyt tapahtuu? Vai se on tänne mentävä? We were attacked. Kendra's gone. When I mentioned she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me to Captain Rico's and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero G Therapy. Should be down the corridor. Communication is useless in all this bag. Okay. Se on ihan kova käyttää medpacki, jos täällä tulee jotain ihme potuksia. Okei, tossakin on ihan hyvä varmaan tietoa tosta hyötyy tosta tiedosta. Sätkiks toi ruumis vai mitä hittoa? Alright. Käy vaikka.
tapahtuksia, kun täällä on joku sairaala tai vastaava. Mitä? Kui saat? Kui saatana? Kui pensele? Samanteen kun kaikki on kuollut, niin tulee valot. Okei, se on tänne. Missä mun aseet on tuolla? Okei, mihin hämmättiin mun pitää mennä? Suoraan tänne. Vai? Jep. Don't mind if I do. Onks se nyt? No mitä hemmettiä? No voi täältäkin löytyä jotain hyödyllistä näistä kaapeista. Jaa, se on tunne. Ainakin, no on se tänne, tossa save pointti. Okei, vähän tota creepy mesta, mutta mikäs perkele toi on. Tätä tapahtuu. Selvä. Selvä. Perkele! Irti! Saatana! Joo, nyt vois olla ihan kova sana käyttää. Medkitti. Ei kuolla. Aikaa kun mä oon viimeksi. Kui saatana! Kuole! Jaa. Kui perkele! Niin, mitä mä olin sanomassa taas, että siitä on aikaa kun mä oon viimeksi pelannut jotain tämmöstä peliä.
niinku siis tästä kuvakulmasta olevaa peliä. Ja sori nuo äänet, mulla on taas Facebook jostain syystä päällä. Okei, nyt pitää mennä takaisin. Okei. Joo, sinut pääseekin täällä. Kiitos tiedosta, että joku iso liikkuu siellä. Tässä aika varmalta sydänkohtaukselta tuolla tavalla. Ui soa! Kuole! Saatana rumeus. Joo. Mihin suuntaan? Tonne. Miks sä et oo ovinu aukeaa? Se joku arvella pitää sitä kiinni tai jotain. Okei, valot taas koskes. Ja taas tuli pieni säkky ja tuolla on joku ihmeotus. Selvä, tuli vähän duumimieleen tosta. Siis se elokuva. Ui perkele! Mikä perkele täällä on? No vielä mikä saakelin kinesis. Sieltä on pysytty tuolla. Täytyy sillä ottaa virta päälle tai jotain. What's wrong, mate? Saakeli. Tossa voi olla hyötyä. Mitäs hän pudotti näitä? No niin. Tää
Otetaan mä nyt tän ton ihme häkkyrän tohon. Joo. Ylös seuraavalla save-paikalla pitää seivata, ettei kuolla. Sitten joutuu aloittamaan taas ihan alusta. Ja se onkin alhaalla se, mitä pitää tehdä. Eikä oo mitään hittoa. Ei kun niin joo, tosta piti tehdä sidolta. Pois! Jesus! Inventory full. Tähän kohtaan voisi olla ihan hyvä päästä 4. jakso Tontsan pelilaatikosta ja sanoa, että toivottavasti tykkäsitte videosta, ja jos tykkäsitte, niin painakaa sitä tykkään nappia ja tilatkaa mun kanava. Se on morjes!